Ässät tuli 6-7, niin me pelattiin silloin Ässien, se oli Ässien P-juniorit, eka vuotta P-junioreissa. Ja siinä kävi sillä tavalla, että me oltiin koko se nuoruusaika, mitä me pelattiin, niin käytännössä meillä oli melkein sama joukkue pelasi jalkapalloa kesäsi ja lätkää talvisi. Ja, mutta sattumoisesti meillä oli erinomainen valmentaja, jo edesmennyt Arvo Läntinen, joka oli erittäin kiinnostunut molemmista lajeista. Ja hänellä oli semmoinen porilainen tapa, että aina pelien jälkeen niin se oli limpsakori. Jokainen sai aina yhden limpsan, niin se oli aina hyvä motivaatiotekijä siihen aikaan. Mutta että omalla kohdalla niin P-junioreiden jossain puolessa välissä, niin S- ja edustusjoukkoa tuli kai aika paljon loukkaantumisia. Ja näin ollen, niin 15-vuotias poika oli silloin, niin nostettiin suoraan edustusjoukkueeseen. Eli se juniorivaihe niin kuin tavallaan S-ssä, niin mä tavallaan ohitin sen. Mitä pelikavereita, tämmöisiä, joista niin kuin pelureita on tullut, niin oli siinä, kenen kanssa tavallaan sä etenit siinä sit just tästä 5-vuotiaasta 15? Tapio Koskinen. Koskisen Tatsa oli, me ollaan samanikäisiä ja me pelattiin niin kuin, Tapsa oli niin kuin kärki futiksessa, sentteri lätkäs, meikäläinen oli keskikentällä futiksessa ja pakkina lätkäs ja tavallaan me mentiin niin kuin rintarinnan siitä eteenpäin, Tatsa nousi silloin edustusjoukkueeseen, josko ollut vielä saman kauden lopulla tai viimeistään seuraava kauden alussa. Joo, niin sekin nousi tosi nuorena. Joo, kyllä. Joo. No, otitkin tuosta tuon esille, kun edustusjoukkueeseen tuli loukkaantumisia ja ainakin Wikipedian mukaan olet SM-sarjan nuorin maalintekijä. Niin SM-sarja ainakin, mä en tiedä, onko liigassa joku tullut sitten tehnyt vielä nuorempana, mutta ei välttämättä, niin millainen osuma oli, muistatko se, kun sä olit 15,5-vuotias? Mä muistan sen erittäin hyvin, koska se peli pelattiin Savonlinnan Sapkoa vastaan. Ja Ilkka Mesikämmen oli silloin mun pakkipari. Et siihen aikaan oli käytännössä 4 pakkia ja voi olla, että tuli 3 ketjuukin. Mä muistan erittäin hyvin sen, koska semmoisella junnumaisella itseluottamuksella niin koko kentän läpi veskari kaffeelle ja voittomaali. Mä muistan se aina, että se on jäänyt niin kuin voimakkaasti mieleen.